No joo, mun ammalla Juhan Mihkel Saara, mun rekaalan maatses ja sitten pajas toppekittelekin tjejäjahkases, kun mi farrimmet koutekeinoi. No mun vaatsan tappe skoula koutekeinnos ja vaatsan täyske tässä joku kerkin tän ohtsa hiekki. Ja saattaa lohtana min luokkaa skoulasta, eli tämä vuosittain nuoriskoulu luokkaa koutekeinnossa. No, että me vaatsimme ja mun kerken ohtsilökin, ei kuulalökin ohtsis skoulassa. Ja täyskö manjelta mun sätten pajas muu ahtisle lastapiila ja mun täyskö peilleikon sätten pajas. Ja mun manjel skoula ja mun allekin te kohtalääkkiä mun lämmö saalu jäkkär olmus mi haalien teko lihkaali hämppu ja manna hieskuudekka koului. Ja auhtsimplot juoli tjejelöki kolmas te mun mannen määränällä. Ja lekken toppe jääkki ja pohtun rohtuluottele tjejelöki njälji kidaa koutekeinoi. Ja tämä maatkis, koska mun tälle lekken ohta fatna sältimi mä näin täviammeriiska ja lulliammeriiska kaska. No tähkälli hui mielenkiintois aiki ja täyske olu pääsee jo aini ja maittai ohtalaakke ohpai mohte maajil millä ja mun herra olo heldet. Mutta eikö mun pohtin teikka koutekeinoi te mun fahkstaka huomaasin, että mun ei tiedä musta lämmästäkään perustu mi nuku kiritai aaluihin ja mun te oi niinku hohta takkar aalun saavissa että talli okta kiritiskoulu norkkasko saiko valti tekee autsu hikka olopui hohtsan että pessuelki hammeriiski ohpa kiritit. No mun tahkin tän teyski ja mun muista mun mannen uslui ja manjeltan tekee liekkär mai kohtsua tarkkiin liekkär upptagspröva. Ja mun teotsun tieduu manjella että mun sahtan alikten skouli jos se perustummi. Ja ei kuast november vai eikö desember tjejelökin jäljis. Te mun teyski vulikin ameriski. Ja tällekin olu ära olu miten samma kirjoitimelta makalikin samma skoolialkt. Ja mun alikin te teyski alkimme ja tali New Jerseystä tali vähän lulapelta New York. Sulli bännutimmu Witchi pillin. Ja teyskele min pitche missiekka teko ekkar internahtelakan kosmioruimet. Ja det både johkipäivä pyssy mi vietsei min tohko skouli. Det no engelskilli lohko oli ekkar accelerated training. Det oli ekkar mahka suu jolaan että kähtseli kärkat inne skoulin. Ja mun muista missi nä päiviä eli teoria ja nubbe pällien päivistä liekka praktiskelus kiritin. Ja löyski mi både sihki loukaimme ja chaalimme henkilöskilli ja teuski henkilöskilli nu puolta tälläkä lalkkus. Mutta tämän takia teuski ohpeita listaka. Ja ne kettimme juokkipäivänä, että mun muistan mun kiritin sulli kuoktenuplohki timmu, instruktören. Outel tepessen akto kähtseli kiritit. Tällä mä kohtsuta suulu. Tepää sakto velkt kiritit. Ja kalon tän tiedä, että vähän toutykäl vähän läkkär nervöösa sahte lääkt. No mutta mä näin puhdas ja me vatsuimme, että viisot että ne manjel tanteella yskillä, eli mistä läkkär instrumenta, kiritin kalkkai lähke ja kuokte
te kaikki kirjoittimastakin kokti mutulla. No, että mä aikoitte jääkiilakapuille mun oikein vysty hietsen pahpirit. Ja mutta eli jo ennen tähän, että te kaikki juodju parkkumit. Ja että tälle löyskellä, että jos te kaikki maks viitä säpä päässä kirjoitit, että fältte joakki takia kirjoitit immuit. No, että lekke eskulke kuului mitä pelkänen, että USA, Amerikka ja vuostasparkku mai mun oikein täli Chicagossa. Täli Midway Airport teki Midway kirjoitti selju. Ja mun lekken toppe mun muistan täli ehkä Jahpson mai muassa mun oikein pohten alkus. Ja tällä mun parikin instruktören ja lekke olu, mutta mä ajattelin pohteen, takia mä haalillekin oikein kirjoitti sertifikaatteja ja mun instrueriin toppe ja iskumi kirjoittimättä puolesta. No, tämä oli takia ohta lääkki mielenkiintoinen voisi parukku, mutta ei mun kuin huomaasin ohta päivä, että liekkar on meillä, että himaksan palkkaa lääkki. No, että mun kun huomaasin, niin mun tappeka saattaa olla pärikuhka. Mutta, ja muus johtolma mä joudun jopa Georgias, Atlanta, luulapäällä uhta smaava kauppukis millinamma meikkini Georgia. Ja ilohka muinne, jos sit riivestuvat oppe tänne ja parkkusta ja saat puhat sulusa. Tässä meitte, tämä parkka ei meitte oppia ja kirtti oppia ja seurun paiskia. Mutta tämä liikuin teinä lääkin, että no kuhkaa munin noitjon aina maussu. Muista, että te jutsinna mun herra ei muualkaan tohko. Ja muista, että te rinki ruokta ja haitsi ruulaa läpi norkkas. Ja mun täyskele muhtun päivä mun määritän taamunkan pian. Ja mun mannen tälle takkas tuoda vain me pyssysäälskahpi Amerikiksi, mä kohti Greyhound-pyssy. Mun mannen tohko ja vaalten pyssy tohko tänne tekee johkelin pyssyä, minä anna johon meikkin Georgiaa kuului. Ja mun jahka mun johkain pyssy se kaltalivissä muotte janturo. Ja lekke tänäikkelekki huijakkar äänä tjahpsolo ja kansakkar ollut, me menin nuolu ruhtaamassa vaalteli pyssyä, että löin huihalepi. Mutta mun kui pouhtun tohko ne sanoo malussa ja nämä mun kalteuske orruntan luhti ja kirjoitin vähän meitä toppe. Mun muistan toppe lekke ollut, että maankalääkän kirjoitin ja mun leppä toppe kun muhtuun maan nyt. Mun muistan mä jouduimen huijakkar nuko filmasmästä aina, että lullistahta viesut, että vilkismaimme stora viesut. Ja muun meille on nämä orrun saajikut toppe ohta ahkuluhta. Tähtä päässä jorru toppe. Nämä jouduimme täyskä toppe, mutta okta äktu. Leijatte me kalkkeen mennä tänään, kun syystoffa juhki idi ja äktä. No meikä täyskä tämä käymään mäin, mutta sitten mä tämän vaaruin, että tämä oli vähän puhtsi ja vuorossa holmus. No ja mun leikkin kun toppele ja auto teotson parkku toppe Päskäkylällä se Mississippi stahta. No mun leikkin tohko ja pohten tohko ja tämä oli meitäkään kirjoitiskuulla, koska mun parikin instruktören, mutta toppeleikki meitä olu ära lääkän kirjoitin parkku, no että sahta lohka mun parikin päälläikki instruktören ja päälläikki mun te kirjoitin taikka rieskuutekki lääkän uppdraget. Ja mullekin toppe päännojakin. Ja mun muistan tällekin maankalääkän nuko kirjoitimme huijulu eli jokta jängä johonkin vahkukut. Maimun kirjoitin tohko New Orleansi, tällekin takkar hästä, mä spillin ja hästin. Mutta eli joktol mai tähän oli muu mieltä aaloi. Aina toppe lull Ameriksin tänäikki, mun itse elää honnakin. Takkar parikit päällä ikähtsi orgaana. No että tässä jäkkär
edjas fitnulla mai kohteli Southern Safety Engineering. Ja tällä man ajakkar anlägga paiskin koste kähtseen lääkö sihkaar vuohtornikis siellä mystä mikulla pärräi kähtseen. Parko paiskit ektui. No tämä oli huivi suhtes tein aaluhi kirjoitit. Ja mä niin tämä muu haali eli että tässä hui haalu kirjoitti ja pääsee kirjoitti ja mun johkain tätä kuora soliksäättäs. Tein kun tämä oli muu tein kun musiat tekee instruktöörpahpirat. Nämä ei niemä näimme miehtää loppii eskuudekka kouluun ja sahtimen atsani vahku muhtunen. Kun solmaimana ja kähtsään tehty anlägga paiski ja nuon. No tämä oli huijakkar suhtes hommekut mun muistan. Ja täysköppälekki mankkalakan takkar uppdragat eli automärkä tihti kun mattahave muistan mun kirjoitin ja mä oon ollut liiskit. No tämä oli täyskä vähän aaretta, että tein kun aktu johkaa kirjoitis ja manjapältelussa ja mä oon ollut myös pohdanalta. Ja aina tein lääkin, kun pohta vähän patseli aimui. Teille maittain saattaa aimu vähän kähpäset, teikä tarkillit, että tynnyre ees lyhtä. No tällä kun laavi pohti, kun pajas vähän patseli ja sahti kuitenkin jiena pohti, että tämä meille välläämme manjapältä. Ja maittain muhtoni sahti haatsamit. Mutta kallan tiedä tänäikki, itällä näikkilän tällä nöijä sillä, että pääsee kirjoitti hänen musta laakimeltä ja vaihtoehto, että kirjoitti teimmuitsuakkit. No, että mun lekkin kun toppi ja kirjoitin, kun mun lekkin pännöjäkin päsköitä, eli päskökyylä. Tämä oli eseltistä paiski, kun se alkualpuka horro. Mississippi staatas. Täällä on helt uppe lulten Meksikon gulfa, Kodakoko gulfa aika märrägats. No joo, no nuotali ja no mun te huomasin, että mulla oli aika volkan rokkutut. Mä lekin läämäs jo alle kuhkaa loppinu. Mutta tälle lekin huijunnan takia, tai hiljan tätä kirjoitin parkkuhta norkkaasta, tällä nuko on automärkkä tihti, tällä liikkää heihteli kirjoitin fitnoilla kainua. Mun valtin ja konverteeriin norkkaa pahpiri, mutta te eilen tämä parkku nuolu ja mun lekin kalodjan lohpai parkku nurvingas. Ja mun muistan tämä manjimusmai mun huumentein meille, että cheffa uppe min valti hållit med sisään. Lauka ja saadaan nästa kangen din tur. Mutta ei heiven, kun nuuta pohti är ollut mun manna uuteli. No, että täällä ei kuin nuua, että se vuodetti. Ja se kirjoitti nuuja nuolu tiimmu johonkin jäikkiä, että tuolla hiitten sertifikaattia, kun jyltin. No, että teillä yskytä, että tästä kaada kahtsia jäärä. Mun kirjoitin kalta appi koutokennus me vähän tämän meillä teketään FAY ja meitä Leemi ja Georgi laavika kirjoitit. Ja näillä teuskin eskuudekalaikan mankkalaikan tuulla, me saatte muistit. Mun oktukon muistamme Georgin Leemi vuolkan. Tämä oli tänne laikin, että tämä kirjoitti kalkka johonkin jäikkiä. Tohko takkar inspektion, kalkka kähtsät, teko biillä, kalkka EU-kontrolli. Ja mun muistan Georgin me johti kirjoittimen luulas ja poimen tohko rööruussa tavapäälle. Sitten jäkkär talihki, että oli fahksta kaikkea pajan talihki ja vuostipekka. No mun talo ennen ehkä tääkäl mun salka nohka bensiina. Ja kirjoitti ioromanna mä noutta sopana sinkin. Ja me poimen kuitenkin Österdalina. Ei mukaan muuta ketään ja Georgi johko kuoressa. Ja mun aina, että aika bensiina nohkaa ja emme aika ole luslui. Nää Georgi lohka muina, nämä sieltä kirjoittaisi aika fyskyt, tämä motor. Nämä loukaan nuu me sieltä. Auta meidän valti ja muodossa vähän bensintankka.
Ja me kun halkkimme tämän joukaa kuorra tohku luulassa. Ei meille nu patsin. Ja kerttimen tässä kun jahka millä me tälle lieppä teko Haamara Österdalmo Haamar lentoppila halppe Arjelis. Ja me kerttimen tässä kalkki motora fjuski, joten me valttimen tämän tankka ja molssuimen. Teka fas on nää laskia motora. Mutta ei aina, että tämä kyllä nu kuhkia, kun tällä vaarepatsilla tohko mjöösaa koului. No me kerttimen tohko ja säiväilemme mjöösaa ja toppa meikä luotsimme bensiinillä, pelkkä runna kirjoitti siljus. Mutta tällä jo alkan tohko ättelyys mun toppa tämän kirjoitti tuossa toppa Fornebyas Oslos. Ei tällä läntä mobiiltelefonilla tällä nopealla hakkaa, mutta me luotsimme kun jättimen pääsemme ringit ja lohkeen meille sitten säivu myös. No ei mun sillä miski heiri muille bensiinä. Me katsoimme toppamme, että tämä bensiinä pääsemme vason Osloon. No täällä holu tekkä suhteessa tekkär muistu pahtsan, jos den kirjoitti hommega ektui. Joo, no oli.